Morjesta vaan YouTube. Täällä on Eagle ensimmäistä videota tekemästä, että no eka. Se oli vähän niinku testivideo mun vanhalla läppärillä. Ja noni. Minecraftissa hieman Skywarsia. Let's fucking go. Vittu lagaa, saatana. Oh. Mulla on sitten Optifine, että älkää valittakaa. Jos lagaa, pitää sellainenkin hankkia jossain vaiheessa. Oi saatana. En mä tykkää pelata näin isolla render distancella. Nyt on vähän parempi. Jälki. No niin, nyt on vähän parempi. No. Saibaa aikaista arkusta. Niin ja pärinä OP Skywarsissa tietenkin. IP tulee deskiin. Vaikka uskon, että suurin osa tietää joten servo. Mut IHS. Joo, nyt tuli vähän parempaa kamaa. Sieltä vittu mitään parempaa edes. Ei muuta kuin noin pöksyt saatana. Joo. Noin menee tonne. Noin säppii. Vittu. Noin. Lähdetään vähän keskemmällä. Hetkinen, nyt taiskahti vähän häksit. Ei jumalauta. Nonni. Mennäänpä tähän toiseen. Se tappoi jonkun toisenkin saatana. Omo perkele. Kello on vittu paljonko. 21.42. Miten voi väsyttää näin paljon? En tiedä. Ruumisettuppi tulee, jos te haluatte. Katson nyt sitten, olisiko joku 50 tilaispessu joku ruumisettuppi tällä hetkellä. Katsotaan nyt, että miten niitä tilaajia tulee. Se voi saattaa olla jopa seuraava video, en tiedä. Voi vittu, eikä täällä joku toinenkin häkkää. Antuu tuonne, näin. Väärä järjestys nyt kustiin tää peli. Ei saatana, miten mä voin tälleen mokata. Se sana edes. En tiedä. Mutta sama mappi taas. Jälleen. Eka video saattaa olla hieman hiljainen, koska en ole kovin puhelis ihminen yleensä. Tai no yleensä olen, mutta en yksin oikein puhele. Vittu mä oon hidasta enää luuttaamaan. Kun pelaan liikaa CS. CS:stäkin tulee joskus video sitten. Tavallaan löytää Optifinein sopivat aseet. Eikö mikä vittu? Ei vitu Optifine, vaan mikä se on? Tätä. Mikä helvetti? OBS. Joo, kiitos ja näkemiin saatana. Ei hei. Voi vittu. Tää tulee hakemaan mut. Se on tosissaan enää. Omena saatana. Nyt tää kuva niin tulee tälleen, että kaikki tarkoittaa vittu. Joo. No niin, joku eri mappi. Valur Islanti. Joo. Tällä tavalla vaikka näin. Nonne. Mä oon hidas tänään. Eikö niin, mä voin antaa DP:kin. Ja vaan CS-savarat.
Joo. Vittu mä keskityn liikaa tähän luuttaamisenkin. Saatan. Ei vittu pörleikään. Tämä ei ole yhtään hyvä. En tykkää. Tätäpä keskellä. Ui saatana. Älä ammu. En tykkää. No. Ammun sitten sua saatana. Kuole. Homo. Nonni, täällä ollaan. Täällä on vittu 2 tyyppiä. Ja sinä vaan sinne saatana. Äitisluossa. Tumalla loppu blokitkin. Saatana. Eikö se arvit? Tämä ei ole yhtään hyvä vittu. Me saatiinpä keskusta haltuun. Missä? Sinne meni eka. Kuole saatana homo. Tuo Aleksis saatana. No niin, sinne meni toinen jo. Tuo vielä 1v1. Tää on ehkä vika peli. Minkä mä nyt kuvaan. Kunhan sai sen 1 voiton tähän. Ehkä mä voitan tää, en oo varma. Tui näe missä se tyyppi menee. Toivottavasti tällä Geinakkovi videolla itellä laskee FPS ihan mukavasti. Tai silleen droppii. Hitti vittu kun ei Optify niin. Sitten missä vitussa se tyyppi on? Mitä helvettiä? En muuten vitus lähde haravoimaan joka vitusaarta läpi. Missä se on? Menen tänne päälle katsomaan. Mitä helvettiä tapahtuu? Tappuuko se itsensä? Mut joo. Tässä oli eka video. Vittulakaan. Noniin. Eka video oli tässä. Minä olin Iku. Ja kuka toi jo? Loppuep. Niin. Eka video. Skyversia. Jos haluatte lisää, tykätkää. Ja niin. Legal. Moikka.